Tuijuttelen täällä Elkaton Stream Deck Miniä. Näitä on ainakin kolme eri kokoa. Tämä on mini-koko, sitten on se normaali koko ja sitten on semmonen XL-koko. Niin se on eroja, että tässä minissä on vähiten nappuloita. Tässä on kuusi, seuraavassa taitaa olla 15 ja seuraavassa siinä isommassa xl peräti 32. mikä, mikä laite sitten oikeastaan on? No niin kuin nimikin sanoo, Stream Deck, Tämä käytetään monesti striimaamisen apuvälineenä sillä tavalla, että nappia painamalla saa tapahtumaan jotakin juttuja, mitä niihin nappeihin nyt itse ohjelmoidaan. Mutta onko tällaisesta mitään järkeä, kun samat toiminnot saa yleensä tehtyä hiirellä ja näppäimistöllä? Tämä on kytketty tuonne mun koneeseen, tietokoneeseen ihan niin kuin hiiri ja näppäimistökin. Ja samat toiminnot saa hiirellä ja näppäimistöllä. Ja onko tässä nyt sitten oikeasti järkeä, kun tää maksaakin aika paljon? Tää miniversiokin maksaa semmoinen 7-80. Katsotaan mä vähän, minkälainen häkkyrä tää on, mitä toimintoja tähän saa ja onko tässä sitten oikeasti järkeä. No niin, tässä on Stream Deck Mini nyt ihan lähikuvassa. Minikokone on vaikka nyt kuvassa ehkä näyttävä isolta. Pidän tällä vähän kaltavassa asennossa sitä, niin näkyy ne no painikkeet paremmin. Jos kääntää suoraa kameraa kohti, niin tahtoo mennä tuollain ylivalottuneeksi tuossa. Niin vähän tällainen näkyy ehkä vähän paremmin. Nämä painikkeet on siinä mielessä erikoisia, että ne on oikeasti niin tuommoisia pieniä näyttöjä. Tässäkin on kuusi pientä erillistä näyttöä. Ja sen takia näihin voi laittaa tuommoisia animoituja kuvakkeita. Sinne voi laittaa kaikenlaisia kuvia. Minäkin laitoin yhden ihan tavallisen JPEG-kuvan, ison kuvaan, Se toki näkyy tosi pienenä sitten tuolla ruudulla. Tämä oli ihan alun perin tässä mukana. Tuo, sitä pääsee Elkaton tai Streamtekin nettisivulle. Tuonne obs käynnistykseen on laittanut itse ja sitten on kaksi myös itse. Ja noissa kahdessa ei ole vielä mitään, niin en ole laittanut mitään. Ne laitetaan tuolta tietokoneohjelman kautta. Ja jos me katsotaan nyt vaikka tuota keskimmäistä painiketta, niin siinä on tuommoinen valaisimen kuva, hehkulamun kuva. Niin se on, säätää tuota Elkaton kiilaittia, mikä mulla on tuolla, tuolla ylhäällä, joka nyt ei tässä näy, mutta tuota, kuitenkin sitä säätää. Mutta jos mä painan nyt tästä, niin siinä ei tapahdu yhtään mitään vielä. Nimittäin tämä on luotu kansioksi. Eli mä painan tätä, niin se menee sinne kansion sisälle, missä on sitten säätimet tuolle valolla. Mitään kansiota ei ole pakko tehdä, vaan voi tehdä niin, että suoraan napista painamalla tapahtuu jotakin. No tossa on esimerkiksi niin virtakytkin. Mä painan tota, niin se valo sammuu. Kokeillaan. Tänne tuli pimeitä. Mä painan uudelleen. Se valo syttyy takaisin. Täällä voi säätää kirkkautta. Voi laittaa kirkkaammalle asteittain tai himmeämmälle asteittain. Ja sitten tuolla on tuommoinen perussäätö, 40 prossaa, joka mulla nyt on itse asetettu. Painan sitä, tulee tuo perussäätö. Tuossa on tuo värimaailmakin, 1500 50 kelvinia, mutta sitä paine painelemalla ei nyt tavahdu mitään, koska se on asetettu siihen arvoon. Tuolta pääsen takaisin alkuvalikkoon. Eli tällä voi käyttää laitteita, ihan oikeita fyysisiä laitteita, jos niille on joku tietokonesovellus että niitä pystyy käyttämään sovelluksen kautta, niin tämä voi sitten kenties yhdistää siihen sovellukseen, ja se sitten käyttää taas sitä laajetta. Mutta katsotaanpa, miltä tämä näyttää tuon OBS, eli striimausohjelman kanssa. No niin, nyt ollaan täällä striimisetapissa. Setupissa. Mulla näkyy tuolla OBS Studio tuonne näyttöön, ja tässä on tämä StreamTek Mini, millä tavalla näkyy tästä striimikamerasta -kam nämä tuota kuvakkeet. Mutta tota, mulla on täällä nyt ohjelmoituna live-nappula, jonka on nimennyt. Tuohon voi laittaa tekstin, tai sitten ei, ihan miten haluaa. Voi laittaa tekstin, ja mä painan sitä, niin sekin on semmoinen kansio. Avautuu lisää noita nappuloita, ja ne on tämän OPS Studion säätimet. Ja tossa nyt on vaikka iso kuva, mikä on tämä kuva, mikä nyt näkyy teille, grafiikoinen, striimi grafiikoinen tai sitten tuossa on tuo selain kuva, mä painan sitä, tulee tämmöinen pikkukuva, siinä ei nyt mitään nettiselainta taustalla pyörimässä, niin ei näy selainta, näkyy pelkkää musta. Pääsen takaisin isoon kuvaan tuosta, noin. Sitten tuolla on vaikkapa tuon mun halvan, tai halvan ja halvan nettikameran kuva, joka nyt osoittaa tuonne seinään päin skäädellä, niin siellä näkyy piuhaa ja pölyä ja ties mitä. Vaietaan takaisin isoon kuvaan. Ehkä tästä nappia painamalla pääsen. Voisin laittaa tuota noita välijuttujakin live-tauolla tai sillä Live päättyy. Mutta mä en nyt laita, koska tää, mä oon laittanut sille, että mikkikin mykistyy siinä. Tämä mikki nimenomaan, mikä mulla on ollut käytössä. Toista takaisin. Eli kyllä, tämä niin kuin tietysti helpottaa nappia, painamalla pystyy siirtyä skeneestä toiseen. Mutta katsotaanpa sitten sitä vähän sitä itse ohjelmaa, millä näitä nappeja ohjelmoidaan. No niin, nyt ollaan täällä Streamtekin sovelluksessa, se on koko ruudun kokoinen niin tässä valtavana, näkyy nuo painikkeet pienenä tuossa keskellä. Tässä nämä painikkeet ei näy animaatioina, vaikka ne täällä laitteessa onkin animaatiota. Tämä toimii sillä tavalla, että ensinnäkin tähän voi tehdä useampia sivuja näitä painikkeita, jos haluaa. Mulla nyt on tämä yksi, yksi sivu. Ja sitten tosiaan kansiona on joitakin. Eli jos mä täältä vaihan kansioon, niin se vaihtuu tuossa sovelluksessakin kansioon ja takaisin alkuvalikkoon. Tai jos mä täältä vaihan kansioon, niin se vaihtuu tietokoneella vaihan kansioon, se vaihtuu täälläkin kansioon. Ja mä voin lisätä tänne toimintoja sillä tavalla, että mä täältä oikealta raahaan jonkun toiminnon. Täällä esimerkiksi on OPS Studion toimintoja suoraan. Tänne voi raahata tai jotain järjestelmätoimintoja, niin kuin nettisivun avaaminen tuosta voisi raahata. Jos me nyt laitetaan sinne vaikka OBS Studion skeneen tuohon nappiin, Tänne tulee sitten nämä asetukset. Siihen voi kirjoittaa jonkun jutun. Laitetaan nyt vaan, että testi. Se tulee se teksti tonne ja se tulee koko ajan tänne samalla. Tuonne on siis ilmestynyt uusi nappi. Ja tuota, nyt täällä se kysyy sitten, mikä skene vaihdetaan. Mutta kun se OPS Studio ei ole tällä hetkellä päällä, se sanoikin tässä, että käynnistä OPS Studio, niin mä voisin sitten suoraan valita sieltä OP Studiosta skenen, mitä mä oon sinne tehnyt. Eli tämä linkittyy siihen suoraan, sillä tavalla kätevä. Tuosta vaan alasveton valikosta suoraan valittiin skenen, minkä se vaihtaa OP Studiossa sitten isoon lähiku kuvaan, lähikuvaan, selain kuvaan, mitä vaan, mitä äskenkin näytin. Tuosta voi sitten tehdä sen kuvakkeen. Siinä on kaksi vaihtoehtoa. Sillä, että se on niin painettuna eli päällä ja ei painettuna pois päältä, niinku kuin ikään kuin. Täältä sille voi valita jonkun tiedoston, luoda uuden tiedoston, tai voi täältä valita jo ladatuista. Täällä mulla on kuvakkeita ladattuna, pitkät rivit, pitkät jonot, Elkaton omia, ja sitten ladattuna. Mistä mä oon näitä ladannut, niitä löytyy täältä ylhäältä. Stream Deck Store. Täällä on monenlaista juttua. Ikoneja, eli nyt on kuvakkeita juurikin. Täällä on pitkät listat, joita voi täältä suoraan asentaa. Ja ei maksa mitään. Mä oon täältä asennellut paljon, eikä mistä on mitään maksua peritty. Kai nämä on ilmaisia. En tiedä, onko nämä ihan kaikki jutut täällä ilmaisia. Täältä voi plug-in plug juttuja asentaa ja Musiikkipätkiä voi laittaa, nappia painamalla voi soittaa sitten jonkun musiikin tai ääniefektin jonkin nappiin. Ilmeisesti, en ole testannut, mutta varmaan voi. Mutta tosiaan ei ole mitään maksua tullut vastaan. Siinä mielessä ilmaista. Hyvä niin, tai mukava niin. Mutta tota, tämä sovellus toimii erittäin kätevästi. Helppo käyttää, suht helppo käyttää, kun vähän opiskelee. Ei tarvitse paljon opiskella. Ja ei tässä niinku moittein sijaan. Tämä on toiminut mulla oikein hyvin tää sovellus. No onko tästä laitteesta sitten jotakin oikeaa hyötyä? Varsinkaan siihen hintansa näin, kun tää on tosiaan aika kallis. 780, tääkin versio. Mulla itellä sanoisin, että... Joo, saan sitä esimerkiksi tuon valon päälle nätisti nappia painamalla. Mutta kun sen saa tuolta tietokoneeltakin hiirtä liikuttamalla ja ehkä kaksi klikkausta täytyy tehdä, niin sen saa päälle. Taikka tuossa striimausohjelmassa, joo, saa skenen vaihettua helposti nappia painamalla, mutta kun sen saa tuolta tietokoneeltakin hiirtä liikuttamalla ja painamalla yhtä nappia. Tai voisi tehdä pikanäppäimen sille näppäimistöltä pikanäppäimellä painaa myös, tai näppäin yhdistelmällä. Sanotaanko näin, että tämmöisessä minun käytössä tästä ei hirveästi ole hyötyä, että lähinnä tämä on tämmöinen mukava lelu. Mutta on tilanteita, jolloin tämmöisestä varmasti on hyötyä. Esimerkiksi jos on tämmöinen ammattistriimaaja, joka striimaa vaikka pelejä. Kun pelaa, Peliä, ja striimaa samalla ja sitten pitää kesken pelin tehdä joku juttu, mikä nyt saattaisi olla joku tietty juttu, jonka joutuu aika ajoin tekemään kesken pelin. Niin voi olla, että se ei onnistu tietokoneella muuten kuin siirtymällä pois sitä pelistä, tekemällä se juttu ja sitten takaisin peli. Mutta tällä se kenties onnistuu niin, että ohjelmoisi johonkin nappiin ja nappia painamalla se tapahtuu kesken pelin ilman, että tarvii keskeyttää sitä peliä. Niin tilanteessa tässä varmasti on hyödyllinen. Mutta omalle kohdalle, no joo, se on nyt täällä ja käytän kyllä tämmönen pikkasen auttava lelu. Tosiaan tämä on mulle. Mutta jos oot tämmöistä hommaamassa, niin mieti tarkkaan, kannattaako, mihin käyttötarkoituksen se tulisi. Jos on ihan tämmöistä pientä juttua, niin kuin mulla, valojen säätö ja tällaista, niin sitten ehkä tää pieni, mutta tämäkin on sen 80, että kannattaa miettiä. Mutta erittäin toimiva laite joka tapauksessa. Tämmöistä tällä kertaa. Palaillaan. Moro!